Shukriya, thank you very much. Namaste, salam aleikum, veljet ja siskot. Ennen kuin mennään videoon, niin mä haluan kertoa ihan pienen tarinan, mitä on tapahtunut viimeisen 8 kuukauden aikana. Kesäkuussa 2023 lähdin tälle pitkälle moottoripyörämatkalle Helsingistä Travemündeen, siitä Euroopan läpi, sitten Turkkiin, Georgiaan, Venäjälle, Kazakstaniin, Uzbekistaniin, Tadžikistaniin, Kirgistaniin, siitä Kiinaan, Laos, Kambodža, Thaimaa, Malesia, Nepal, Intia. Tämä video, jonka tulette näkemään, se on kuvattu Himachal Pradeshissa, Intiassa. It's in Finnish and English, mostly in Finnish, but it's subtitled in English, so don't worry, my international viewers. But yeah, it was the first video for me in Finnish language. I put a lot of effort on this video. Hope you like it. Hyviä katseluhetkiä. Photo, of course. I buy some noodles. No, hyvä, että löytyi nuudelia. Ei tarvii nälissään mennä nukkumaan. Voi mennä kylmissään nukkumaan, mutta ei tarvii olla nälissään. Silloinhan se on viimeisen päällä. Oh. No toi näyttää, että tuossa mustaa jäätä saattaa olla jonkun verran tiellä. Joo, kyllä sitä suoraan sanottuna eilen meinas vähän epätoivo iskee. Tulin nimittäin tänne vuorille. Alkoi sinne pikkuhiljaa hämärtymään ja kylmäkin alkoi olemaan. Se on aika perinteinen meikäläisellä, että mä ajattelen, että vielä yksi leiripaikka käydään tsekkaamassa, että vähän pidemmälle mennään. No, se ensimmäinen olikin aika huono. Kun mä päätin lähteä ajamaan eteenpäin, niin koko alue, varmaan 10 kilometrin aja, oli silkkaa armeija-aluetta. Niin kuin voitte hyvin ymmärtää, niin armeija-alue ja villileiriytyminen ei sovi oikein hyvin yhteen, etenkin kun ollaan täällä Himalajan juuressa. Sitten tuli ihan täysin pilkkopimeetä, niin kuin näette tästä maisemasta, niin leiripaikkoja löytyy todella harvakseltaan. Tää on sen verran jyrkkää vuoren rinnettä ihan ympäriinsä. Hyvä tuuri kävi, että löysin tämmösen pienen piston ihan tien vierestä. Ei täällä ketään asu, sen verran korkealla ollaan. Todella rauhallinen paikka. Ja hyvä tasainen maasto. Ja upeat maisemat. Mutta näitähän mä en eilen nähnyt. Oli nimittäin pimmeitä kuin mörön perssissä. Tuolla on yksi ainoa kylä. Muuta mä en näe. Tänään ei sen kummempaa, ainoastaan matkalla kohti Dharamsalaa. Sen verran hidasta tää ajaminen on, että
siihen menee kyllä aikaa. Veikkaisin, että varmaan joku 350 kilometriä vielä jäljellä. Eli ainakin 2 päivää ajoa. Alright, let's go to Dharamsala. Peace. Helmikuun 18. Nyt löytyy Intiastakin ensimmäistä kertaa lunta. Ja tuolla muuten näkyy lumihuiput. Toivottavasti päästään ottamaan niistäkin vähän valokuvia kohta. Meinasin tehdä omat nuudelit tossa, mutta Lady tekee niin hyvää chow mein nuudelia ja omelettia, että oli kyllä pakko syödä. Ja nyt ihan tupla-annokset. On nimittäin viimeisen päälle ruoka täällä Himachal Pradeshissa. On nimittäin tulista. Good, good. 2 hours later. Joo, se oli kyllä viimeisen päälle kylä. Nyt on banaanit ostettu ja munat matkassa. Seuraavaksi tuohon suuntaan 180 kilometriä. Onhan tässä vielä matkaa taitettavana, mutta onneksi oli hyvät chow meinit tuolla tarjolla, niin nyt jaksaa painaa taas. Kohtuus tydi savu on kyllä täällä. Mehtiä polttaavat. Kuinka tää tuntuukaan käyvän joka kerta, että kun aurinko alkaa laskemaan ja alkaa tulla ilta, niin sitten mä huomaankin olevani jossain todella korkeilla vuorilla. Ja nyt on nimittäin oikeesti kylmä. Mut en kehtais ruveta purkamaan noita varusteita ja ottamaan sieltä toppatakkia niskaan. Mut nyt on kylmä. Pitäis päästä vähän laskeutumaan taas alaspäin ja löytää sitten leiriytymispaikka. Toivottavasti ei tarvii ajaa tänään niin pitkään pimeässä kuin mitä eilen. Joo, elikkä mä oon nyt Shimla-nimisessä kaupungissa. Mä oon ihan sit kaupungin kupeessa. Alkoi tulla pimeä, tuli vähän kiire löytää leiriytymispaikka. Mutta on kyllä viimeisen päälle paikka itse asiassa. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Olihan toi kylmä. Päälle rauhallinen yö. Ei ollut kuin ehkä pari kertaa joku apina tai lintu kävi tuossa teltan vieressä. Oli vaan tää maa, mihinkä laitoin teltan pystyyn, niin sen verran kova, että saa joskus vähän käyttää mielikuvitusta. Tän marmotin teltan mä ostin Nepalista noin 140 €. Näitä ei enää valmisteta, mutta lienee varmaan, jos ei kevyin, niin ainakin yksi kevyimmistä yhden henkilön teltoista, mitä löytyy. Itekseen se ei seiso niin kuin isoimmat teltat, niin sen takia se pitää aika hyvin saada kiilattua tonne maahan tavalla tai toisella. Tällä kertaa se nyt tehtiin noin. Sitten mä oon tykännyt laittaa tämän kameran tripodin vielä tukemaan sitä pikkusen. Tässä ei mitään kiiloja sisällä ole muuta kuin tuolla jalkopäässä tommonen ihan pikku tappi ja sitten kävelykeppi. Tavallaan ton kävelykepin varassa tää koko helahoita pysyy pystyssä ja sen takia se on niin lightweight. Mä voin näyttää tuossa pakatun koon tästä, mutta siis ei kyllä paina lähes mitään. Sitten sen lisäksi Nepalista ostin Rabin makuualustan, ollut kyllä erittäin hyvä. Jokaiselle, joka enemmän yöpyy metässä, niin kyllä mä suosittelen hankkimaan kerralla ihan kunnon ilmatäytettävän patjan.
nukkuu melkein yhtä hyvin kuin kotona king size sängyssä. Ja sitten Colinilta mä ostin tän Rabin makuupussin. Komfortti taitaa olla 0 celsiusasteessa, ollut erittäin hyvä. Itse asiassa Colin osti tän JP:ltä. Shoutout JP. Ja sitten ihan perus laineri mulla on, jotta saa vähän pidennettyä tätä makuupussin ikää ehkä, jos hikoilee yöllä tai vastaavaa. Kataan leiri nyt ja lähdetään ajelemaan Dharamsalaa kohti, noin 230 kilsaa ajettavaa. Nyt ei olla enää vuorilla, se oli aivan liian hidasta etenemistä, vaikka mahtavaa ajoa olikin. Ja varmaan muutaman päivän sisällä sitten Pakistaniin. Tuossa on Shimla, yksi kauniimmista kaupungeista, mitä on eläissäni nähnyt. Koko homma on rakennettu tuohon vuorelle vaan. Näin kun Intiassa ollaan, niin totta kai ruuhkat on niin pahat, että mä en kyllä tuonne nyt lähde, vaan vetäsen tässä uukkariin. Tälleen intialaisittainhan tääkin tehdään. Mut on hieno paikka. Katsotaan miltä Dharamsala näyttää. Mut se on Shimla. Voisin tulla tänne vaikka uudemmankin kerran. Pikkuhiljaa alan tottumaan tähän Intian meininkiin. Totta puheen ikinä en totu väenpaljouteen. Mä en tykkää isoista kaupungeista. Jokainen iso kaupunki missä mä oon ollut, niin mä saan siellä terveysongelmia. Oli se sitten Chengdu Kiinassa, Bangkok Thaimaassa, Phnom Penh, Kambodžassa, joka paikassa mä saan semmosen hinkuyskän luotua itselleni. Kyllä nämä Himalaja-vuoret on uskomattomat. Enää en ihmettele minkä takia ihmiset tulee tänne itteensä etsimään. Viekaavikolla Egyptissä, vuoden rinteillä Tiibetissä, mulle hymyilevät vaikka missä, naiset kaukomaan. Bambuviidakossa Vietnamissa, ruuhkametrossa Japanissa, rintaliivejä Bangkokissa, pääsen automaan. Tervetuloa Intiaan, eli näillä nyt on jonkunlainen keskustelu tässä päällä. No, bussi odottaa, mopot odottaa, autot odottaa. Ilmeisesti jotain tärkeää keskusteltavaa on. Kaikenlaisia seikkailuja sitä joutuu, kun lähtee etsimään leiriytymispaikkaa. Mikähän siellä lipeessä oikein? Joku kivi meni renkaan. Ei tonne ei saa kyllä joutua. Se oli lähellä. Aika kova tuulenviima on vaan tässä. Pakko on koittaa vähän saada tuulen suojaa. Pitäis saada hängettyä vielä itteni tänne teidän sisään. Mulla on vähän sen nuudelia tässä keitettynä. Kamerikuvahan tuolla noin. Tietysti vedetään sen kuvaan. Nyt pitäis vaan jotenkin saada nää varusteet. Se on tämän pienen tempän.
on vähän snadisti haastava saada nämä kamat sille, että pysyisi jotakuinkin kuivana vielä. Sitten pitäisi päästä ängettyä tänne telttaan ja syödä nuudelia. Katsotaan. No, sain kuin sainkin itteni tänne tungettua sisään, mutta aikamoinen viima täällä. Jos on vähän huono toi hukku, tai tarppi, miksi tätä voisi kutsua tässä teltassa. Vähän tulee tuuli sisään, mutta pitää koittaa saada sitä vähän parannettua vielä ennen nukkumaan menoa. Mut joo, ihan hyvä meininki. Huomenna saattaa jatkua jo matkaa Pakistanin rajalla. Katsotaan. I'll show you from the map how close we are to the Himalayas, but you can see maybe from the screen a little bit of the mountains. Beautiful. Noin, nyt on hyvin pikaisesti Dharamshala nähty. Dharamshala on tunnettu siitä, että tämä on Tiibetin buddhalainen mesta, muun muassa itse Dalai Lama asuu täällä. Todella kaunis kaupunki. Ja tää Tiibetin buddhalaisuus näkyy täällä kyllä hyvin vahvasti katukuvassa. Nyt matka jatkuu kohti Pakistanin rajaa, eli tänään reilu 200 kilometriä ajettavaa kohti Amritsaria. Hyvin tunnettu kaupunki, hyvin pyhä kaupunki käsittääkseni. Tavallaan vaan 200 kilsaa tänään ajettavaa, mutta on tää aikamoista kyllä. Mutta on tässä jo 65 kilsaa takana. Yritäpä täällä nyt sitten renkaita löytää pyörään. Huhhuh. I'm making a video. Ei sitä ihan joka päivä pääse Royal Enfieldin kyydissä metästämään renkaita. Nyt näyttäisi siltä, että muutamien puheluiden jälkeen niin saatiin hoidettua takarengas Enfieldiin. Mikä on ollut parasta tällä matkalla on kyllä ollut huomata se, että motoristit jelppaa aina toisiaan. Niin kuin tässäkin tapauksessa. Silloin kun mä valmistauduin tähän matkaan, niin sitä vähän niinku pakkas ihan kaikkeen laukkuihinsa mukaan ja vähän niinku oletti, että pitää olla valmistautunut kaikkeen, koska siellä ei varmasti muissa maissa ole ketään jelppaamassa. Mutta todellisuus ei voisi olla enempää, just toisinpäin. Joka kerta kun mulla on joku ongelma tai joku asia pitää hankkia, niin mä saan kaiken mahdollisen avun ihmisiltä sen asian hoitamiseen. Ja se on aika siistiä huomata. How could you possibly be alone? Alright, tän on vähän. Joo. Nyt on rengas hankittu. Ei ihan ehkä kaikista mieleisin, mutta toisaalta niin rengas plus sisäkumi maksoi 33 €.
saa nähdä kuinka kauan toi kestää, mutta siinä nyt on pieni ero, jos mä maksoin edellisestä setistä etu plus takakumi. Oh, sorry. Hey, sorry, you comfortable? I'm very good. 400 euroa. Tää on aika halpaa kuin makkara täällä Intiassa. Namaste, brothers. 3,000 with you. We got the tire. Okay. No, 3,000 rupees. 1,000 with you. Stuck inside now. 3,000 rupees. Okay. Okay. With you. Amazing. Ja oluttakin on. Feeling downtrodden, fresh kid turned rotten. I can't believe how naive that I've gotten. Over the years, seems like I'm getting Royal dumber, Enfield, made like a gun. Royal Enfield, made like a gun. Putting. Determination, self-esteem, but now it seems they hesitate to be on my team. You know the routine. When you win and they grinning, all up in your face like they was with you from the beginning. But on the flip side, when you watch the black and red tie. En oo juonut pitkään aikaa olutta, mutta en minä sitä kyllä kieltäydy, jos joku minulle olue antaa. Rupesin miettimään, että miten tää nyt rupesi niin huppelissa olemaan ukkeli, niin tää olikin 8,25 volttista. No, perusasennuskaljat. Onneksi meillä on hotelli tossa tien toisella puolella, niin voidaan jättää pyörät tähän ja kävellä hotellille. Sillähän se onnistuu. Pajalla rengaskoneesta, niin piti lähteä isommalle kirkolle vaihtamaan rengas. Traffic is so much traffic. Traffic is crazy in India. Yeah, traffic is very crazy. People is crazy, not traffic. Traffic rules you don't understand. It's not following not. Yeah, it's more like guidelines, Yeah. not rules, guidelines. Yeah. It's more like inshallah, I would say. Rengas situation. Alright, homma niin sanotusti etenee. Hello sir. 25 000 kilometriä tuolla renkaalla niin teki kyllä tehtävänsä. Tuppaa olemaan aika lailla jumissa. Ei taida hirveästi liikkua. Ois voinut mennä Ollipojalla sormi suuhun, jos olisi jossain tien päällä tullut rengasrikko ja olisi pitänyt ruveta tuota rengasta irrottamaan ilman konetta. I've been a loser just about of my life. Type to tryna turn a hoe to a housewife. No, nyt ei ollut pelkästään Olli-poika, jolla meni sormi suuhun, vaan nyt ei saatu kyllä rengas-situationia ratkaistua ensimmäisellä kerralla. Bye bye. Mukavia ihmisiä täällä Punjabissa. Todella mukavaa porukkaa. Ja meikäläisen mekaanikko ei ota rahaa, ei suostu ottamaan rahaa tästä hommasta. Toivottavasti saadaan rengas vaihdettua. On kyllä saakeli mukavaa porukkaa täällä Punjabissa. Oho. Tai jää tänne. Pahalle näyttää, pahalle näyttää. 4. paikka. Tällä vaan. Tällä kertaa edes 3. kertaa ei totta puhunut. Suoraan sanottuna alkaa tää ilmansaaste vähän ottaa kurkkua. On nimittäin aika paha. Tässä kun on nyt muutaman tunnin seikkailu menemään. Laitetaan maskia. Niinku pari vuotta sitten vanhoina hyvinä aikoina, kun sai pitää maskia joka paikassa. Nyt näyttää lupaavalle ja oli kyllä ammattilaisen helkkeet. Saman tien otti tuon renkaan ihan haltuunsa. Nyt on hyvä fiilis. Luulen, että nyt saadaan homma hoidettua. Sieltä se vaan lupsahti rengas. On se helppoa kun se osaa. No niin se vaan homma toimii kun
ammattimiehet asiallaan. See, I've been a loser just about of my life. Type to tryna turn a hoe to a housewife. What do you expect? I give respect and feel for.